Huomenta. Tässä olisi muutama kysymys asuinalueesta. Huomenta. Missä päin Lappeenrantaa sinä asut? Mä asun keskustassa. Ahaa, miksi haluat asua keskustassa? No, keskustassa on kaikki lähellä ja sitten sieltä on hyvät liikenneyhteydet. Joo. Mitäs palveluita siinä sun asunnon lähellä sitten on? No siinä on ruokakauppoja ja sitten on tietenkin kirjasto ja no oikeastaan kaikki. Mä asun tässä ihan keskustassa. Joo. No, onko keskustassa asumisessa mitään huonoja puolia? No joskus yöllä on levotonta, mutta tosi harvoin. Joo. No, missä paikoissa käyt erityisen paljon täällä keskustassa? Mitä palveluita käytät eniten? No ruokakauppoja tietenkin ja sitten kahviloissa. Mä käyn paljon kahviloissa. Täällä on ihan kivoja kahviloita. Minkälaisia ihmisiä täällä keskustassa asuu? Onko täällä paljon opiskelijoita tai lapsiperheitä? Tai... No ei ole paljon opiskelijoita ja no tuossa missä mä asun niin ei ole paljon lapsiperheitä, mutta nuoria pariskuntia. Ja sit mä asun sellaisessa talossa, missä on kaiken ikäisiä ihmisiä. Työssä käyviä enimmäkseen. No, voisitko kuvitella, että asuisit maalla? Voisin kuvitella, että asuisin maalla, mutta pitäisi olla hyvät liikenneyhteydet. Mulla ei ole autoa, mä en halua ajaa autolla, mutta oma kasvimaa olisi ihana. Ja sitten vielä lopuksi, niin mitä mieltä olet Lappeenrannasta? Minkälainen kaupunki tää on? No Lappeenrannassa on kaikkea mahdollisia harrastusmahdollisuuksia, mutta että onhan tämä vähän pieni, mutta että mulla on täällä työ ja viihdyn täällä hyvin. Kiitos. No eipä kestä.